Moi, mie täällä. Tiedättekö mitä? Tää on nyt miulle viimeinen sunnuntai, kun mie on alle 70. Aika jännä tunne. Nimittäin ensi sunnuntai mie sit sen jälkeen onkin 70. Mutta nyt mennään niinku näillä. Tässähän tätä nyt vähän niinku mietitään, tätä elämää. Miettinyt monet kantilta, että miten se elämä on niin kuin mennyt ja mitä on tapahtunut ja minkä takia minä olen tämmöinen kuin minä olen. Ja juttelin tuossa Serkun kanssa äsken pitkät tovit ja käytiin läpi meidän sitä lapsuutta ja meidän yhteisen mummon elämää ja kaikkea tällaista. Mutta se mikä minusta on ollut nyt niin kuin semmoinen hyvin, no minähän en siis tunne itteeni nyt yhtään, siis melkein 70-vuotiaaksi, vaan minulla on hyvin semmoinen kuitenkin, sanottaisiko nyt tyttömäinen olo. Ja minä en tykkää huonoa, vaikka minun tytöteltäisikin, minusta se on ihan ok. Mieluummin minä olen tyttö kuin vanhus tai mummo. No mummo on kyllä aivan ihana, sen kuin Iina ja Aada ja Eero sanoo, niin siis sehän kuulostaa tosi hyvälle. Mutta muuten minä olen ihan mielellään tyttö. Tätikin tuntuu joskus ouvolta, kun joku sanoo, että kysyppäs tätiltä. Mutta tietysti kyllähän se vähän ouvolta kuulostaisi, jos joku sanoisi, että kysy tytöltä. No, semmoista se on monenlaisia kysymyksiä. Mutta minun mielestä kuitenkin meidän Iina sanoo semmoisen oikein ihanan asian tuossa muutama päivä sitten, kun kävi lohisoppaa tässä miulon syömässä ja sitten juteltiin näistä miulon syntymäpäivistä. Ja et kun muun muassa nyt tulee 70 ja Iina oli tuossa eteisessä ja sitten Iina katsoi minua ja sanoi, kuule, tiedätkö, että mummo ei se nyt oikeastaan haittaa mitään, että sinä täytät 70, kun sinä olet kuitenkin sisältä tosi nuori. Niin kyllä se vaan mummo sydäntä lämmitti. Ja minulla on semmoinen tunne, että minä olen sisältä tosi nuori. Että välillä tuntuu, kun katsoo peilistä vähän kauempaa, että vielä on niin kuin ulkoapäikin vähän nuori, mutta sitten kun panee vähän kirkasta valoa ja katsoo vähän lähempään, niin sitten huomaa, että no ehkä sitä nyt ei ihan niin kauhean nuori enää olekaan. Mutta minusta se on tärkeintä kuitenkin, että mieli pysyy nuorekkaana ja ja sitten on aika tärkeää musta sen, kun valitsee niinku ystäviä, niin valitsee semmoisia ystäviä, joiden kanssa on mukava olla. Ja sitten musta on ollut kauhean kiva, kun minulla on aika paljon tämmöisiä ihan nuoria ystäviä. Ne pitää piirteinä, koska sitten tulee juteltua autoista ja musiikista ja kaikesta tämmöisistä, mistä nyt moni tämän minun ikäinen nainen ei tämmöisten nuorten kavereiden kanssa juttele. Ja sitten se, että kun pidetään niin kuin kuitenkin niin kuin vertaisena, että ei tule semmoista tunnetta, että tässä nyt olisi jotenkin tässä nyt vaan on niin kuin tämmöinen vanha ihminen, joka kävelee tämmöisen nuoren kaverikas vaikka lenkillä. Että siinä on semmoinen, niin kuin, on niin kuin samanvertaiset, niin se tuntuu hyvältä. Mutta ei mitään, tämä on nyt tälleen ja miehet ajan lähtee nyt vähän tuonne kuvailemaan ja yritän viettää tämän viimeisen viikon, kun se minun ikä alkaa vielä kutosella, niin mahdollisimman sille reippaasti. Ja sitten vietän kivat synttärit. Toivottavasti niistä tulee ikimuistoset. Ei muuta. Moikka moikka!